Tässä on Tero. Teroa ahdistaa. Teroa ahdistaa, koska Tero tietää, että muutaman päivän päästä ne ovat taas edessä. Tapsan tanssit. Tapaninpäivän tanssit ovat perisuomalainen, usein tapaninpäivänä järjestettävä yli 300 vuotta vanha traditio. Keskimääräinen suomalainen viettää Tapsan tansseissa yli 10 osan elämästään. Valtaosa tästä ajasta kuluu seinän vierellä kyräillen, kylän komeimpia urhoja kadehtien sekä setien sahtia siemaillen. Tulee väkisinkin mieleen, että tämän ajan voisi käyttää myös järkevämmin. Tero! Tero! Mitä jos kertoisin sinulle, että tänä vuonna tapaninpäivä ei olekaan vuoden surkein päivä? Mitä jos kertoisin, että tänä vuonna sinulla on vaihtoehto? Mitä jos sanoisin, että tänä vuonna voisit viettää Tapsan tanssisi Tavastialla? Sanos muuta, Tero. Tänä vuonna maan parhaat tapsat vietetään Helsingin keskustassa, kun Roope Salminen ja koirat saapuu vuoden huipentavalle keikalle legendaariselle Tavastialle. Eikä siinä vielä kaikki. Luvassa on uusia ajankohtaisia kovereita, suuren kaliberin yllätyksiä sekä ennen kuulumatonta omaa musiikkia. Liity tuhansien tyytyväisten asiakkaiden joukkoon ja tule katsomaan koiria Tavastialle. Hyvä, kun otit asian puheeksi, Tero. Itse asiassa liput maksavat ainoastaan 11,5 €, jos toimit heti. Ne ovat Tiketissä myynnissä juuri nyt ja ne voi tilata sieltä vaikka kännykällä. Älä missaa vuoden kiihkeintä iltaa. Eikä siinäkään vielä kaikki. Mukana on myös Parrakas. Mitä mä sanoin? Oho, kai se on lähettävä sinne.